Oh my god, miksi mä oon näin emotional wreck? Hyvää huomenta ja tervetuloa uuteen vlogiin, tai itse asiassa nyt ei ole kyllä huomen. Kello on 3 iltapäivällä. Siiri soitti mulle äsken ja oli, että Aleksi, tunnin päästä keskustaan. Mä vaan silleen, okei, tunnin päästä nähdään keskustassa. Meidän piti siis tänään muutenkin jo nähdä, mutta vähän myöhemmin. Mä lupasin ottaa Siiri ja hänen kaveriaan pyykin pesukoneen roudaamisessa. Tänään pohdin, että mitä mä oikein tänään syön ennen kuin mä lähden, koska mulla ei jääkaapissa yhtään mitään. Siiri oli mulle silleen, että mennäänkö Liemeen syömään. Ja mun on pitkään jo pitänyt käydä Liemessä uusiksi, joten tää oli vähän silleen 2 kärpästä yhdellä iskulla. Ihan ammattilainen teki mulle ihonhoitorutiinin ja nyt mä oon tässä elokuun ajan koittanut sitä. Siis mä oon oikeesti tehnyt mun ihonhoitorutiinin joka aamu ja joka ilta. Musta tuntuu, että tää on antanut sellaisen kunnon motivaatioboostin mulle, että kun ihan ammattilainen on tehnyt tän ihonhoitorutiinin mulle, niin mä oon vaan silleen, että okei, nyt testataan oikein kunnolla, että toimiiko tää. Ja mä en osaa vielä. Oh my god, mun piti shaveata. Mulla tuli pieni mental breakdown melkein. No ei oikeesti mental breakdown, vaan pieni paniikki ehkäpä enemmänkin. Mulla mä hikoon nyt jo mun viiksirajasta. Tää huulen yläpuolella oleva kohta on oikeesti sellainen paikka, mistä mä aina hikoon ekana. Ja ulkona pitäisi olla 29 astetta. Mä kuolin ihan valmiina syksy. Mä jopa ostin kirppikseltä villapaidan. Musta tuntuu, että mun Converset löyhkää vähän, mutta mä nyt kuitenkin laitan ne. Tässä on mun tämän päivän outfitti. Mulla on tällaiset random kalastajahousut, mitkä on kirppikseltä hankittu. Sitten tällainen baggy-teepaita, aurinkolasit, Converset. Tän kesäisempänä sä et tuu näkee mua enää tänä vuonna. Mä uskon siihen. Ja mä toivon myös sitä. Mun mielestä mä söin tätä silloin sunkaan tyyliin. Jotain tällaista mä kyllä söin sunkaan. Kun me käytiin silloin, kun mä annoin sun synttärilahjan silloin joulukuussa. Ai niin. Tykkäät sä korianterista? Mikä se on näistä? Toi. Musta sanon, että mä en tykkää. Jos se on tosi sitä vahva. Taste test korianterin. Eikö se ookin pesusieni? Pesusieni tai sitten se maistuu hyvälle. Sama niinku ei maistunut miltään, mutta sit sama se maistuu. Hyvää pesusientä. Mä menen taas kuukauden päästä energiahoito. Mulla oli kuulemma joku sakrame, ei kun mikään mulla oli. Joo, joku sydänjuttu on mulla. Koska mulla oli viikonloppuna sydänkohtauksen oireita. Koska mulla on niin paljon stressiä. Niin mä sen takia käyn sillä energiahoidolla. Tulee alapäähän. Ihanaa. 5 astetta lämmintä. En mä jaksa. Kirppislöytöjen esittelyn aika. Tuolla ulkona käy oikeesti hankamalla tuuli. Toivottavasti se ei kuulu tähän mikkiin, koska mulla on parvekkeelle ovi auki. Nämä kirppislöydöt on siis about kuukauden sisältä, ettei todellakaan yhdeltä kerralta. Mulla on täällä 2 puvun takkia. Blazerit tai sellainen puvun takit ei ole oikein mun tyylisiä ollut. Mä oon aina halunnut rokata niitä, mutta mä en oo vaan osannut. Tässä on niistä ensimmäinen. Tää kuosi näytti mun silmään tosi coolilta, niin sen takia mä otin tän. Ja mä mietin just, että mä voisin syksyllä käyttää tätä tyyliä jossain hupparin päällä tai kollegen päällä. Ihan silleen takkina. Mä näin tässä potentiaalia. Tää ei oo ehkä silleen pituudeltaan mikään mun lemppari. Mä tykkään takeista. Ei oo silleen kauhean pitkiä, että ne tavallaan menee just ja just siihen perseen yläpuolelle. Mä oon silleen pitkä ja hoikka, poika. Nuori mies itse asiassa. Mä oon 22. Oh my god. Mä en oo ikinä tykännyt sellaisista pitkistä takeista itselläni. Musta tuntuu, että tätä pitäisi jollain tapaa tuunata vähän leikellä täältä lyhyemmäksi, mutta mä tykkäsin tästä kuosista ja mä näin tässä potentiaalia, niin sen takia mä otin tämänkin takia. Kiva, kun mä näen niin monessa asiassa potentiaalia. Mä oon nähnyt niin monessa ihmisessäkin mun elämän aikana potentiaalia. Olkoon kyse sitten kaveripotentiaalisuudesta tai poikaystäväpotentiaalisuudesta, niin No, se ollaan huomattu, että miten nämä asiat on mennyt. Joten kaikessa voi olla potentiaalia, jos sä oot tarpeeksi delusional. Täällä on jotain tosi värikästäkin. Te ootte itse asiassa nähnyt mun edellisessä videossa, missä mä
smassasin ja passasin Barbie-luukkei, niin tän paidan. Alun perin mä ostin tän Barbie-leffan takia, että mulla olisi jotain pinkkiä laitettavana sinne. Mulla on ensi viikolla kuvaukset, jotka on vähän tällaiset Barbie-teemaset, mut ei samalla, en mä tiedä, Barbie, Harry Styles. Tällaista kaikkea me ollaan vähän silleen suunniteltu tämän kuvaajan kanssa, niin tää paita kuuluu yhteen luukkiin. Tää toinen paita, minkä mä hankin vaan niiden kuvausten takia, mä en tiedä tuunko mä laittaa tätä päälleni sinne. Erittäin läpikuultava näköjään, mut mulla tulee silleen Harry Styles tästä mieleen, että hän voisi käyttää jotain tällaista. Oh my god, siis viimeinen asia on mun lemppari, mikä on täällä kassin pohjalla. Sä tulet nauraa mulle, koska tää on ehkä basicein asia ikinä. Ja tää on just sellainen asia, että mistä minä voisin olla niin innoissani. Tadaa! Joo, tää on siis musta villapaita. Ja mä oon niin innoissani tästä. Oh my god, siis en mä tiedä miten mä voin olla näin basic asiasta niin innoissani, mutta tää on just täydellinen syksy ja tää on sellainen, mitä mä oon tavallaan etsinyt. Mutta ainakin mä tiedän, että tälle tulee käyttöä, niin ehkä sen takia mä oon niin innoissani tästä. Ehkä näistä muista mä oon niin innoissani, koska mä rakastan niitä sillä tapaa, mitä mä rakastan tätä. Mulla ei siis pitkään aikaa ollut tällaista fiilistä jostain vaatekappaleesta. Tai muutenkaan yhtään kenestäkään. Well, okay. Mä oon käynyt näissä pelastusarmeijan kirpputoreilla oikeesti ihan lapsesta saakka. Se paikkakunta, missä mä asuin, niin ainut hyvä kirppis siellä oli justiinsa tämä. Ja sitäkään ei ole kuulemma nykyään enää siellä. Mut mä oon löytänyt taas iCare-myymälät oikeesti mun elämääni. Tossa oli ajankohta, että mä en oikein tykännyt käydä niissä. On oikeastaan koko tänä aikana, mitä mä oon asunut about pari vuotta Tampereella, mä en oo käynyt oikein iCare-kirppiksillä. Ronja tekee mulle kynnet. What about? What about? What about? What about? What about now? And I have fun! Ronja teki mulle tällaista baby blue kautta pinkkikynnet. Musta tuntuu uudelta ihmiseltä. Mä en osaa käydä. Mulla on vaan väriä kynsissä ja musta tuntuu uudelta ihmiseltä. Mä ajattelin tehdä itselleni iltasnacksia. Mä en oo siis oikeesti ikinä maistanut humusta. Tai oon. Ei oo mä muuten maistanut. Stupid asshole. Ja sit mulla on tässä porkkanoita, niin mä aion näitä porkkanoita divata tonne humukseen. Joo, tosiaankin mä itkin äsken. Musta tuntuu, että mä oon alkanut tälleen vanhemmalla iällä oikeesti vasta löytää sellaisia ystäviä. Tosi hyviä ystäviä. Tosi hyviä ihmisiä mun elämään. Silleen viimeisen vuoden aikana mä oon tavannut uusia ihania ihmisiä. Ja tällaiset vanhemmat ystävyyssuhteet, jotka on ollut mun elämässä jo pidempään, niin jotenkin meistä on tullut vaan enemmän silleen läheisempiä. Sitä sanotaan, että vanhemmalla iällä on vaikeampaa tehdä ystäviä. Tai saada, ei niitä tehdä. You know, make friends. Joo, mä käytän juustohöylää tähän, koska mulla ei oo sellaista toisenlaista. Mut silleen vanhemmalla iällä tapahtuvat ihmissuhteet, ne on mun mielestä paljon parempia. Ja silleen ihmiset, ketkä on mun elämässä tällä hetkellä, niin mä tiedän, että ne tulee oikeesti oleen todella kauan mun elämässä ja mä toivon, että ne tulee oleen mun loppuelämän mun rinnalla. Ja nyt mä alan itkeen, kun mä mietin sitä asiaa. Välillä musta tuntuu, että mä elän liikaa silleen menneessä, että mä ehkä mietin, että oisinpa mä vielä lapsi, oisinpa mä vielä lukioikäinen. Tuntuu, että ehkä silleen elämä tai maailma on jotenkin pahempi paikka nykyään. Mut sit välillä mä mietin just tulevaisuutta ja tavallaan, että nämä on ehkä sellaisia jollain tapaa
onnen tai kiitollisuuden kyyneliä. Mä välillä siis mietin tulevaisuutta sillä tapaa ja äsken mietin, että mä oon tyyliin 60-70 ja mä oon onnellinen siitä, että mitä mä oon saavuttanut mun elämässäni. Ja että mä katon silleen menneisyyteen ja mä osaan iloita siitä ja mulla ei ole sellaista katumuksen fiilistä yhtään mistään. Tää on ehkä silleen outoa miettiä, että mä oon tavallaan onnellinen nyt jo mun tulevaisuudesta ja mun tulevaisuuden minästä. Mikä on silleen hyvä asia. Oh my god, miksi mä oon näin emotional break? Tehdään pieni taste test. Ei tää oo pahaa, mut ei tää oo kyllä sellainen oh my god, mä haluan syödä tätä, jos mulla tulee sellainen snaksi-olo. Mut kyllä tää tälle illalle käy mun snacksiksi. Sanotaanko, että puoliksi jatkoon. Kiitos kun kuuntelit. Ja mä menen tosta kattoon YouTubea tai Netflixiä, syön mun porkkanoita ja humusta ja menen Untenmaille.